Nyt olisi 19. päivä lokakuuta, lauantaipäivä. Jos tässä vaihteeksi tai lähden Seinäjoella käymähän ja jos vähän vaihteeksi kuvattaisi tätä autoa. Ja se on vielä viime hetken ohjeita antoi toi Luttiraamitosta. Joo, jotta jos tässä tosiaan koitetaan tehdä vähän kuvata pikkusen tätä matkaa, kun ei ole ihan joka päivä kuvattu. Sinänsä on nyt aika mukava juttu, kun sain noi könnöttyä, jotta eihän se nyt edes mennyt kovin myöhälle, eikä mulla nyt edes ollut kauhean paljon könnöttävää. Sinänsä, mikä uroteko ollut. On tosiaan lauantai-päivä ja tälle päivälle ei olekaan sovittu mitään hommaa. Eilen oli siinä päivällä pikkusen kuvauskeikalla taas ja sitten mä käyn hakemassa niitä traktorin osia, mistä mä meinaan tehdä sitten vähän videoja, vähän laskeskella, jotta mikä sen systeemi nyt sitten loppujen lopuksi oli ja kuinka paljon meni siihen niiden vaihdelaatikon korjaamiseen ja paljonko siinä meni sitten muun asian korjaamiseen siinä ohella. Pitäis mennä ostamaan Seinäjoelta joku handsfree-kuuloke tähän puhelimeen. Mulla on ollut sellainen, mutta kun se katosi multa. Niin. Pikkusen hankalasta käyttää, kun se on kadonnut, niin kaikki muukin asia pakkaa kadota. Mulla on ollut näitä handsfree-kuulokkeja aika monta. Joo, jollakin tietysti on vielä useampi ollut, mutta mulla oli sellainen Nokian hopian värinen systeemi, mikä oli niinku sellaisessa säilytyskotelossa, sitten kun puhelin soi, niin sen otti sieltä kotelosta ja se piti pistää korvahan. Se oli mun ajan sitten niin kuin pois korvasta, mutta kun sen aikaa mitä sitä käytti, niin se oli silloin. Ja sitten kun silloin sen aikaa vain sitten korvalla ja sitten kun se laittoi takaisin sinne säilytyskotelohon, niin se puhelu katkesi. Mutta se oli hieno periaate, mutta ei toiminut käytännössä. Se tietysti se korvakäytävä pitäisi olla sellainen, että se helppo laittaa sinne ja se pysyy siellä. Mutta kun se ei, se oli hieman vaikea laittaa sinne ja sitten se ei pysynyt siellä, niin se oli aika mahdoton homma sitä käyttää. Ja sitten mulla on ollut joku sellainen halapisjuttu. Se toimii aikaansa, mutta sitten kun mä vaihdoin puhelinta, niin se ei sitten enää toiminut. Sitten mulla oli joku, mikähän Jabra se nyt oli. Se toimii aikaansa, mutta sitten siitä putos sellainen kummi, mikä tulee tuota korvaa vastaan. Ja se ei sitten enää oikein kuulu kovin hyvin sen jälkeen, että se jäi sitten multa pois käytöstä. Sitten mulla jäljistäpäin mä oon löytänyt sen kummin auton lattialta, istuimen alta. Ja se oli nyt kunnos, mutta en mä sitä ainakaan saanut tähän epponiin
toimimahan. Siinä pitäisi olla varmaan se joku ajuri tai ohjelmisto juttu, mutta en sitten löytänyt sellaista. Sitten tämä, mikä mulla oli, niin se tosiaan katosi, niin ei sille oikein voinut sitten mitään. Ja nyt tietysti, kun mä menen sen ostamahan uuden, niin se löytyy. Se vanhakin jostakin, niistä yleensä käy. Ja nyt näin autolla ajellessa aika hyvä olemassa. Puhua kaikessa rauhassa. Itse en pahemmin kännykkää pidä autolla ja edes kädessä. On ennemmin vaikka vastaamatta. Tulevalla viikolla pitäisi niin kerätä puutarhasta loput lehdet pois ja saisi sitten kyntää sen puutarhasta loput lehdet pois ja saisi sitten kyntää sen maan, mikä on siinä puutarhan vieressä. On todennäköisesti minä sen kynnän, vaikka ei se nyt mun viljelyksessä olekaan. Niin, saisi pestä sitten raktorit ja vältit pois. Ja pikkuvilkkuun pitäisi vaihtaa pakkausnesteet. Siitä on pitkä, kun siihen on vaihdettu. Sitten pitää katsoa vähän, että koska siihen on vaihdettu nuo moottoriöljyt. Sitten pitäisi pikkumassikan pajaa vähän restauroida, jotta se ei talvella pyrytä lunta sisälle. Siihen isoon oveen eteen pitää tuoda sepeliä, että se kynnyksellä se oven alusta ei ole niin iso rako siellä. Ja sitten pikkuovi siinä, niin se ehkä pitää katsella, jos meiltä löytyy siihen uusi ovi. Oikein kokonansa se pitää sitten saada siihen kiinni. Laron oven ovipieli korjata, kun se on ollut vuosikaudet ajalla. Jos nyt olisi vielä tätä syyskeliä niin, että pystyisi niitä hommia tekemään ennen kuin tuloa kunnolla talan. Mutta olipa tämä viikko kyllä aika kallis viikko. Molemmat autot ja traktori repattiin. Ehkä ne nyt hetki aikaa sitten taas menee. On kyllä mielenkiintoista nähdä, että vaikuttiko tuo hehkutuluppien vaihto tähän auton käynnistymiseen millään lailla. On ollut kyllä tosi onneton lähtemään käyntiin. Se hehkuttaminen ei ole tuntunut vaikuttavan sitten yhtään mitään. Joo, ja sitten Luttidaami on uhkaillut mua hirveästi, että pitäisi tehdä tuolla tuvassa sisäremonttia kaikenlaista. Ehkä maalata jotakin kaapinovia ja laittaa kaapin peitelevyä ja maalata niitä ja sitten pitää kuulemma tapiseeratakin ja kaikki on justiin niitä sellaisia mun mukavuusalueen ulkopuolella olevia hommia. Täytyy kyllä tunnustaa, että kyllähän se nyt kerran 20 vuodessa voisi jotakin sellaista tehdä.
Muutenkin meidän pitäisi, mun pitäisi tehdä kaikenlaista remonttia rakennuksillekin. Nyt jos tässä rupeaa paremmin kerkiämään näiden muiden hommien muilta hommilta. Ei tarvitse nyt niin paljon kyntää, kun tässä on joskus kynnetty. Eikä muitakaan hommia tehdä. Saattaa olla, että painaa hetkeksi tämän kameran sammuksiin. No niin, nyt tultiin takaisin tänne matkalle ja tämä on aika kirottu tämä kamera. Mutta taas kun mä kuvasin, niin oli jotenkin pökännyt kuvaamaan yömoodilla tämä, eli se kuvan laatu siinä aluksi kyllä ei ollut oikein varmaan hääminen. Muutenkin aina pakkaa nämä nappin painamisvirheitä tässä, kun pausissa yrittää jotakin kuvata ja säätää. Niin paljon parempi, että laittaisi vain aluksi päälle ja antaisi kuvata ja sitten vain leikkaisi tulemaan rauhallisesti turhat osat pois. Ja nyt taas pitää mennä Ideaparkkiin. Mä en kyllä yhtään tykkää kyseisestä putiikista, mutta kun se nyt vain on mentävä niihin. Siellä on pari putiikkia, mihin mä oon ajatellut käydä. Kuulemasta Jyskistä pitää hakea pari nojatuolia ja sitten pitää käydä Poverista katsomassa sitä handsfree-kuuloketta. Mä en muista minkä merkkinen se mun edellinen kuulolaite nyt sitten oli. Se oli vähän niin kuin vanhaa mallia silloin kun mä olisin ostanut. Siitä oli uusi versiokin jo tullut. Näin päästiin matkaan. Joo, ei se Ideaparkki ollut oikein mun mieleen, niin siellä pitää siellä sisällä niin kävellä pitkälti aina. Jotakin sieltä menee katselemaan, että melkein ajaisi autolla lähelle ja sitten kävelisi ulkoilmassa. Sen mitä on pakko. Toiset ihmiset tykkää siitä. Tuu kaksisuuntaiseksi.
siinä. Se on sitten oh. Tähän takakautta parkki. Siinä on oikotie, mutta se loppuu. Ympyrä. Jaa, mihinkään tässä nyt sitten pitäisi tämä auto jättää. Ei ihan tähän ensimmäiseen, mutta tuon toisen sisäänkäynnin lähelle, kun jättää, niin sitten se. Täällä on ilmeisesti aika paljon porukkaa liikenteessä. Syysloma loppuu vaisillaan. Mennään kattua, tuossa niitä on näköjään. Eikä ole edes mikään sähköä, mutta tuossa on vielä enemmän. Laitetaan siihen ruutu. Tuosta tuo on meidän ruutu. Sitten katsotaan peilistä, jotta tullaan valkoisemmin. No niin, nyt. Minä menen käymään kaupassa. En ota teitä joukkoa. No niin, nyt tuli kaupoilla käytyä. Tuli ostettua taas tällainen Voyager Legend Plantronics. Mulla on tällainen, samanlainen. Siinä on vain se vika, että mä en tiedä mihin se on. Ei ollut oikein muita vaihtoehtoja. Sitten käväsin Jyskis ja hain sieltä, ostin sitten pari nojatuolit sieltä. Nyt mennään katsomaan, mistä ne saa taas kyyttiin. Elikkä tuonne takapuolelle pitäisi mennä. Jyskin terminaali. Mielestäni Jyskin huonekalut nyt. Ei mitään nyt huippulaadukkaita ole, mutta ehkäpä ne nyt kumminkin sitten toimii sen, mitä toimii tuohon. Tavarannoutopiste. No niin, nyt on nojatuolit kyytissä ja nyt mennään sitten Fotoformaan. Siellä on vähän kuvia pitäisi tuota hakia sieltä.
kyllä niin outoa. Ympyröitä ympyröiden perään. On näköjään sirkuskin tuolla pihalla. No. Eipä ne ole ennenkään mua tarvinnut. Joo, on sopiva ilma, ei nyt tarvitsisi tosiaan sataa enää, niin kuin ei nyt olisi nyt sarakaan. Että on aivan riittävästi. Vilikkuvat keltaiset valot. Thank you.
että no niin. Nyt on formas käyty. Ja tuota, lähdetään sitten kotiin. Nyt tuota, kuvaan tätä tässä nyt niin kauan, kun päästään vähän isommalle tielle. Mennään tästä Aaltokeskuksen sivuuttiin. On aika rauhallinen päivä täällä kaupungilla kuitenkin, vaikka on nyt lauantai. Lähteistä voisi olla tosi paljon ihmisiä liikkeellä, mutta ei vain ole. Keskusta tietysti on tyhjä, kun on ideaparkki keksitty. Ennen vanhaan ei ollut ympyröitä oikein mihinään. Nyt niitä on lähes joka paikassa. Aina tulo ympyrä. Neljän tien ympyröitä, kolmen tien ympyröitä ja viiden tien. Tähänkin on tehty tällainen kolmen tien ympyrä. Tuota, oikeastaan saa se kyllä aika paljon helppaa tuolta vasemmalta puolen tulemista. Kun vertaa mitä se oli joskus ennen tämän tekemistä.
Nyt. Päästiin vähän isommalle tielle, mutta 60 rajoitus tässäkin vain on. Mutta kyllä tuota, nyt kun on ollut viikkoa vaille kuukausi, ei ollut tuo ilmalämpöpumppu, niin kyllä se on ollut tosi hyvä. Ja kun se lämmittää sitä meidän tupaa, niin se käyttökelpoisuus, sen tuvan käyttökelpoisuus on muuttunut aivan ratkaisevasti. Se ei ole näin syksyllä, se on ollut sellainen kylmä kalsia. Siihen asti, kun on tuota pistetty stokeri päälle. Nyt se on tuota sellainen tosi mukavan lämmin ja se lämpö leviää ihmeen tasaisesti muihinkin huoneisiin siitä. Ja nyt kun meillä on ollut noita syyslomalaisia oikeastaan jo viikon verran niin erilaisilla kokoonpanolla, niin ei ole tarvinnut ihmetellä sitä, että kuinka lämmitetään, kun on vähän kylmä ilma välillä. Nythän on yli 10 astetta lämmintä, mutta sikäli lämmin keli, mutta välillä öisin on ollut ihan pakkaisen puolellakin. Oli kyllä tosi hyvä ostos. Ja enkä tiedä nyt sitten, kun on yleensä laitettu viimeistänsä marraskuun alkupäivinä, on pantu stokeri päälle, niin saa nähdä, minkälaisia keliä sitten rupeaa olemaan, että koska se nyt sitten loppujen lopuksi pitää laittaa. Kyllähän sitä sähköä nyt tietysti menee, ei sille mitään voi, vaikka se nyt on ilmalämpöpumppu, mutta voisi vähän ajatella, että jos se olisi maalämpö, niin sähköä siinäkin menee. Mutta pistetään nyt ainakin hetkeksi poikki tämän. Joo, no niin tämä. Meidän kompostointiharrastus vähän etenee. Mittari näyttää nyt 30, eli lupaavalta näyttää. Tietysti se, mistä se johtuu, että se on noussut ylähäppäin, on siitä, jotta silloin on vähän ollut aikaa muhia tuolla. Ja sitten se on noussut vähän, se on vähän täyrempänä kuin ennen. Ja sitten mä oon ainakin nyt sitten vähentänyt sinne kahvipussien laittoon, että mä oon pannut ne pelkät purut sinne. Mä ajattelin, että kun mä juon 6 kertaa päivässä kahvia ja aina tulo kahvipussi sinne, niin se voi olla, että vaikka niitä sinne saa laittaakin, niin onko se sitten kovin hyvä, että siellä on niitä niin paljon. Mutta hyvä on, että lähtee ennen talvia vähän lämmöt nousemaan. No niin, nyt on sitten Jyskin tuolit siinä. Mielestäni ne on ihan soppelit tänne. Siellä on tällaiset rautakiinnikkeet näille jaloille. Pikkuisen oli vänkäämistä nuoren ruuvien kanssa, että ne sai siihen kiinni. Kyllä, ne siihen loppujen lopuksi sitten sujuu. Tuttiraamilla on täällä tällaiset kaiken maailman tikkuamukset, niin tykkää tuossa istuskella ja tikuta, niin ei nämä käsinoja tuota kyynyrpäin, kun tekee sitä hommaa, niin kuin tuossa toisissa tuolissa, mitkä tässä oli.
Täällä on sitten joku tämmönen ompeluhuone pikku TV:llä ja täällä on nämä meidän toiset tuolit täällä, niin tässä on sen verran korkeammalla nuo käsinojat, että kun siinä tekee noita pikkuamishommia, niin se ihan selvästi kyynärpäät ottaa siihen. Täällä on näitä lastenlasten leikkikaluja ja taideteoksia ja kaikkia muuta. Ja sitten täällä on lankoja ja konehia ja tankahia ja kaikkia muuta. Jotta tällainen homma oli tällä kentää ajattelua, niin palataan asiaan sitten taas joskus. Tiedätkö? Moro.